The fuck out of here. You're gay. Ei. Mitä siellä lehdessä tänään lukee? Ei, siellä lukee pelkkää paskaa lukee siellä. ei ole totuuden päivää. Ei. Täällä taisi olla jotain mainintaa insanepaasta. Ei, me ei ollut. Mikä ryhmä? Kato, kun teette muualta julkisuutta saa, niin teidän täytyy laittaa tuuri. Kyllä joo. Ja noin insanen bastardsiäkin ei oikein osaa säätää näitä videomeja. Lehdessäkin luki, että trash-video on kovempi ryyppää. Kyllä sehän kyllä pännöskanni insanen bastardsia. Se kyllä melkein pitäisi lukea, että kovempia säätää näitä laitteita. Meinaan trash-video. Näin on. Lehdessä luki, trash-video on kovempi. Trash-video ei osaa syödä chiliä, oksentaa kaikki deadpool-rippioon. Kuinka monta tässä videosta on syönyt Dead Burgeri oksentamalla? Nolla. Mitä vittua? Kaksi. No siis... Niille tuli vaan mahatauti sen jälkeen. Se oli joku ruokamyrkytys. Sä olit vittu käynyt persettä tai jotain. Ne tuli oksennustauti tulisikin. Sitä mieltä, että Veenuksella oli vitun paljon turvallisempaa. Siellä oli paremman näköisiä kissoja. Ensi iltaa odotellessa, eikö niin? Kyllä. Kuka näkyy ruudussa ja kuinka monta freimiä? Mikähän siinä pitää suojaa? Sua ei ainakaan näy yhtä. Niin, mä muokkasin tietokoneella sun naaman aina mun näköiseksi. Mä näyttelin paljon paremmin. Hyppäisee paska. Kusi. Tarina. Viimeiset 9 on mennyt tyyliin silloin, kun oma filmi on tullut, niin joku on tullut herättä, ei oikeasti, pitäisi olla ylhäällä. Mutta tänä vuonna on yritys, että ei käy näin, mutta se on vaan yritys, eikö niin? Niin, mutta sähän et ollut missään osallisuudessa oikeastaan niin tämän leffan valmistumiseen, niin mitkä sun odotukset on? Onko sä nähnyt? Mitä sä oot nähnyt? Mitä sä oot kuullut? Kerro nyt vähän, mitä sä luulet. Mä tiedän. Mitä meillä on edessä? Mä oon niinku sitä hiekkakuoppajuttua, että mä odotan mielenkiinnolla, että kai siinä on muitakin maisemia. Ollaanko siinä avaruusaluksella? No mitä Veenuksessa on? En mä tiedä, mä oon. Oikeastaan ihan mitä vaan peittää pissiin, paitsi jotain kuumaa loavaa. Niin. Mitäs jos mä näin sun? Riittääkö se? No, menkää toistaiseksi. Anna mennä. Mä näytän toiseen. No, älä anna liikaa. Se on liian seksikäs. Mä oon liikaa. Siinä on karvoja, kun ollaan vielä ympärillä. Siitä lähtee. Ei paha. Tai hauskaa. Oh yeah! Fuck yeah! Tämä tiedä juuri. Venus-elokuva, eli tämä viimeinen sukkula Venukseen. Ei, mutta viimeinen taistelu Venuksista. Mikä se on Suomi? Ei. Jannu on editoinut filmiä. Hyvin te vedät! Tasan vuosi sitten tänään, tässä paikassa, tänä iltana, keksittiin idea, että jumalauta, tehdään filmi. Ja nyt se on täällä, ensi! Vuoden roskafilmifestivaali! Meillä on tehty Blood Ceremony, Trash Video, Insane Bastard filmi. Se on ensimmäinen laatua ja... Ikävä kyllä ei viimeinen. Meillä on tulossa avaruusmusikaali, westerni tässä. En mä tarvi mikkiä kyllä.
musiikkaa! Yeah. Joo, siis kukahan ei tiedä mitään ensi vuoden festareille luvassa, mutta tämä filmi tehtiin pelkästään tämän vuoden festareita varten. Ja kukaan ei sitä tätä ennen nähnyt. Tämä itse asiassa valmistui eilen aamulla. Mä näin eilen. Eli liikoja aikoja ei ole tuhlattu tähän niin kuin viimeiseen hiomiseen. No mitäs täällä, meillä on itse asiassa, minä olen Matti Kuusinen tuottaja. Tässä meillä on ohjaaja pari, Ville Lääne ja Tommi Salama. No niin, mitäs teillä on kommentteja? Itse asiassa oma nimi on se, että ohjaaja Tommi Salama ja apulaisohjaaja Ville Lääne. That's fucking cold. Niin, tätä me saatiin kestää kuvausten ajan. Käsittääkseni tää asia on ihan väärinpäin. Koska mä olin se pääohjaaja ja toi oli apulaisohjaaja. Tästä täytyy sanoa sen verran, että helvetin hyvä. Noin kaverit on vastuussa ohjauksessa. Platsella oli mitään vitun tekemistä filmin kanssa, muuta kuin näyttely. Jos se on ihan perseestä, niin tiedätte mistä johtuu. Backstabber! Mä haluan kyssyä. Katsotaan filmin nyt. No, miten? Hei! Nauttikaa filmistä. Mene paljon aamia. Hyvä. Mä menisin huuta. Tatu, jee, kun sut näytettiin siellä. Mä olin niin nopeasti kuolin siellä, että mä en voinut enää olla. Satua. Olit sä yksi niistä naisista siellä oli, ylhäällä. Ja sitä näytettiin oikein niin kuin tälleen, kun se piti jalkaa katso siinä. Mutta kun mä niin kuolin siellä aikaisemmin jo, niin mä en voinut enää olla siinä no, kohtauksessa. Niin. Ihan sairaan hyvä, ihan sairaan hyvä, ihan sairaan hyvä. Oli kyllä hauskaa siellä kuvauksissa. Kyllä, vaikka naarmuja tuli. No, ei, mulla on edelleen pohkeessa noi arvet. Ei kyllä haittaa mitkään naarmuja. Mitä tykkäsit filmistä? Ihan vittu jees. Eikö ollut ihan sika hyvä? Ihan vittu hyvä, joo. Elä kuva. Sika hyvä. Mä oon edelleen ihan fiiliksissä. Sanna ihan vittu hyvä. Sä olit niin hyvä. No kun mä en nähnyt sitä valmiina vasta kuin tänään, kun Matti ei antanut mun nähdä. No sehän oli vaan hyvä, että sen näki vaan tänään. Hei, haluan pyytää sun puhelimen. Oho. Ai joo. Miks? No, oot sä seurustelut sä? Joo, me mennään naimisiin kesällä. Okei. No mutta ei mitään vakavaa. Muuten ihana olisin antanut ehdottomasti numeron. Maistuko filmi? Erittäin loistava. Hyvä.